Miten te kiroilee? Moro taas. Tää on box. Okei, ehkä mä teen näin. Ja näin. Sitten. Kun se Nova hiilaa totta kai. Teen näin. Juuu, kamo! No on näin hyvät peilit, kattikään. Tota on 15 asti. Niinku poikki. Kiroiliks sä? Tää menee oikeesti YouTubeen niin varmasti. Tässä on mun hyvää boksiin pelaamista. Ei tossa on joo tosiaan meidän kotiin paras kone pelaaja joo. Juu, en oo osunut. Mitä ei kuole? En kuole. Okei, yksi on ome. Kiitos, sain vetää rauskaan. Ja toisen. Juu, ihan ikinä. Ei asu. Mä oon ihan lobi. 5-1 OP. Tossa on täys. Metsi on kuule 101. Ei! Ai ai! Ei mitään! Helppoja voittoja on tullut meitsiltä. Jonkun verran. Mä rektasin alussa sua. Ei tuli siitä. Tu äijä veti edu. Mitä vitsi? Eiks mä ookki aika hyvä tällä tätä peliä? Tätä boksia vetää. Hei, se on hänä! Se oli niin. Voi.
No mä oon näppisä hiiri. On minäkin. Sellan. Okei, 20 asti. Koska mä oon ryhää video. Myös. Tää voittaa kaikki. No. 10. Teillä on, mulla on 10 ja teillä 3, niinku mitä tää nyt on? Että? Onko Spider-Man hyvä peli? On se välillä. Mulla on sen tota toi tausta mun leikalla. Ja se teidän. Kiinnosta. Video. Mä haluisin mennä pelaan tota. Tää 2 roundia vielä. Tähän sitten ryhmä, koska mä haluisin mennä pelaan. Ja shoutti kanavalle Doug. Antaa positiivista palautetta. Shout out for Tag. He's a good guy. Ja tällainen. Editataan toi tosta. Shit, follow the fuck!
Mitä kala? Tosiaan tää video oli tässä, tykkää videosta ja kommentoi positiivista tai sitten jotain porttihaastevideoa, mitä me voidaan kotiin jäsenet tehdä. Joo. Tää oli tässä, moro.